Lähdetään katsoa mitä noin sille ukolle kuu. Ja tosissaan ei ole voinut välttyä näiltä kylteiltä, kun ajaa satamasta keskustaan päin. Ja siitä sitten pämäytetään ovesta sisään ja katsotaan mitä siellä sitten tapahtuu. Moro! Morjesta! No? Kamerat valmiina. Heti nyrkkipassit. Mikä mies ja mikä meininki? Juho Valamaa ja ammattilaisvapaaottelija täältä, täällä treenailee FFG:llä Turussa. Ja siis tämähän on aika tosi hyvä sijainti, että ollaan niin kuin lähes Turun keskustassa, vaan muutama kilometri ja aivan loistavat kulkeyhteydet. No paikka on hyvä ja sali vielä parempi, että myös ihan niin kuin kaikilta, että on häkit ja muut tällaiset, mitä tarvii olla, ja porukka on pirun hyvä. Et sanoisin melkein, että Suomen paras. Hei, vapaaottelu on meitsillekin hiukan hämärä, mutta niin on niin kuin kaikille muillekin vähän. Et täällä istuu tämmöinen partainen ja jämy tukihakkajan näköinen äijä, niin sä et nyt vaikuta mitenkään väkivaltaiselta. Mikä mies ja kerro vähän lajista lisää. No mä en tiedä, että olisiko tässä nyt kauheasti hyötyä edes, että jos on niin väkivaltainen. Puhutaan kuitenkin huippu-urheilusta ja siitä, että harvoin ne väkivaltaiset kaverit pysyy täällä pitkään, että et jos haluat vapaa-ottelussa pärjätä, niin pitää tottua siihen, että välillä tulee omia ja kaikkea muuta. Et eniten urheilua, että vaikka on väkivaltaisen näköistä, niin tavoite on sama kuin kaikessa muussa urheilussa, että tiettyjen tekniikoiden tekeminen ja suoritusten saaminen. Et ei niinkään se, että satutettaisiin kaveria tai saataisiin tyrmättyä tai mitään tällaista. Siis on tässä hetken aikaa pyörinyt ja katsonut vähän teidän treenejä. Itselleen niin kuin jää tosi hyvin se silmi, että aina ennen painia tai harjoitteita, niin veljelliset läpyt. Ja kun se on loppu, niin veljelliset läpyt. Sitten on vähän väkivalta kaukaa. Itse näkisin, että se on semmoinen niin veljellinen, toverillinen poikapaini, mihin ei niin kuin aggressio kuulu. No varsinkaan tänne salille, niin se ei kuulu missään nimessä. Me näiden kavereiden kanssa, kenen kanssa täällä painitaan, niin me treenataan lähes joka päivä yhdessä. Ja se on, että jos emme tultaisi toimeen, niin kukaan meistä ei pärjäisi. Et vaikka on yksilöurheilusta kyse, niin pirun tärkeä on se, että on hyvä porukka ja hyvä treenikaverit ja tällaiset. Että se on kaikkea muuta kuin väkivaltaista, mitä me tehdään yhdessä salilla, vaikka se näyttäisi ulkopuoliselta siltä. Että se on just sitä, että nämä on kaikki mun hyviä kavereita ja me ollaan tosiaan joka päivä tekemisissä ja muuta. Että siihen ei väkivalta tai satuttaminen sovi missään nimessä. Siis tämä saman kuvan mäkin näin, että enemmän täällä on semmoista niinku positiivista miehestä ja naisesta mittaa ottavia urheilijoita kuin mitä rähiseviä lihapäitä nakkikioskissa. Ja musta tuntuu, että tämä on kuitenkin vähän semmoinen niinku hiljaisten, teknisten ja kovaa työtä tekeviä ihmisten laji. No joo, kaikennäköistä porukkaa alkaa olla. Tietysti ei tarvitse olla hiljainen ja sellainen, että voi olla omanlaisensa, mutta sen se vaatii, että jos haluaa edes keskitasoa pärjätä, niin paljon töitä pitää tehdä. Pitää olla motivaatio harjoitella kovaa ja pitkään, että vuodessa kahdessa on mahdoton niin kuin huipulle päästä. Että vaatii älyttömän määrän työtä ja treeniä ja kärsivällisyyttä. Että se on se, mikä usein niitä pahimpia riehuja ja myös sit vielä lajin parista pois on se, että et kuukausista kun puhutaan, niin se on niin pieni aika, että siinä ei opi edes perusteita. Kuvakulma vaihtuu. Läskipoika vähän puutuu. Ohimenne oli myös juttu, että joka lajissa on sellaisia kirjoittamattomia juttuja, mitä ei vaan tehdä. Ja myös tässä on, niin voitko hiukan lyhyesti avata, että mitä tarkoittaa esimerkiksi, että jos on salilla yliaggressiivinen tai koittaa satuttaa? No totta kai siis, niin kuin tässä oli puhetta, niin me treenataan täällä yhdessä ja me tehdään niin kuin töitä yhdessä, niin siihen ei koskaan kuulu sellainen tahallaan satuttaminen tai kaveri, että yritetään vahingoittaa tai rikkoa paikkoja ja muuta tällaista. Ne on niin kuin ehdottomia semmoisia asioita, mitä ei saa salilla tapahtua. Et silloin niihin joskus on tämmöisiä
harvinaisesti sattunut, mutta se on yleensä homma niin sitten, että sitten pistetään kaveri tulos ja katsotaan, että miten jatkon kanssa tehdään. Että ne on sellaisia, että tällaista lajia ei voi harjoitella, jos on liian aggressiivinen tai väkivaltainen tai muuta, että ei pysty harjoittelemaan hallitusti. Niin ne on niin kuin sellaisia, mistä ei pitäisi joutua edes puhumaan salilla. No kyllä, mutta siis onneksi, että meitä on joka juna ja raitsikkaa, niin kuin Nykänen sanoi, että ei siitä mihinkään pääse. No ei pääse, ja niin kuin se tosiaan, että meillä on kaikennäköistä porukkaa treenaa täällä, ja on eri ammateista, kaikkea muuta mahdollista, ja kaikki mahtuu tänne, kunhan pystyy tiettyjen rajojen puitteissa harrastamaan, niin kaikennäköistä porukkaa sopii joukkoon. Miten itse tulit valinneeksi vapaa-ajattelu sun lajiksi? No vähän tietyllä tavalla sattuman kautta, että mä olin rauhanturvaajana Kosovossa, ja siellä oli yksi kaveri, kun oli muutaman matsinkin ottanut, me vähän jumppailtiin siellä, ja sitten kun mä tulin opiskelemaan sairaanhoitajaksi Turkuun, niin sitten mä aloitin täällä FFK:llä treenaamisen tosissaan, ja ensin vähän lukkopainia muutama vuosi oikeastaan enemmän, ja sitten 2010 mä otin ensimmäisen amatööriottelun vapaaottelussa, ja siitä eteenpäin oikeastaan lähestulkoon pelkästään vapaaottelua, että satunnaisesti muutenkin. Ja siis vapaaotteluhan on painolaji urheilu, eli ei riitä, että on kova jätkä vääntämä, mutta sitten yleensä siihen liittyy myös se, että sun pitää olla tosi säntilliset ravinnot ja liikunnat ja levot ja kaikki, että sä pääset siihen painoluokkaan. Niin mistä tulee se motivaatio, että sä jaksat joka helvetin päivä tsempata? No sitä vähän joutuu itsekin miettimään välillä tietysti, mutta kyllä mä sanoisin, että itsellä se tulee siitä, että tämä jotenkin tuntuu siltä niin kuin oikeanlaiset hommat itselle, että mä pidän tästä tekemisestä, mä pidän treenaamisesta. Ja sitten tietysti se, missä on otteluihin motivaatio, on se itsensä testaaminen ja tällainen, että harvasta asiasta saa samanlaista fiilistä kuin siitä ottelusta ja niin kuin kaikista, myös siitä valmistautumisesta. Että se on pitkä homma, mutta että kyllä se on myös palkitsevaa. Itselle se semmoinen sisäinen motivaatio tulee ehkä siitä, että tämä tuntuu omalta hommalta ja siltä, että missä on hyvä ja tällaiselta.